jokainen on vähän niin kuin se nyt se viimeinen, joka anna vielä yksi tämä juttu ja anna vielä tämä, niin kun niitä on tuhansia, tiedät sä, niin sitä on ihmisen oikeasti vaikea hiffaa, miltä se tuntuu. Terve Kääriä. Hei Katri. Ihana kun tulit tänne. Kiitos. Mitä sä sanoisit, että Jere 3 vuotta sitten, joka on juuri päässyt UMK:hon, kelaisi siitä, että tässä kohtaa hän on ikään kuin viisulegenda ja esimerkiksi ollut mukana uusimmalla Vain elämää kaudella. Ja nyt mä oon sunkaan tässä. Sekin siis ennen kaikkea. Me ollaan itse asiassa pohdittu tätä kavereiden kanssa välillä, että jos joku olisi aikoinaan sanonut, tai silloin 3 vuotta sitten vaikka, että sä tuut olemaan täällä ja tuolla ja missä tahansa, niin... Että tämmönen polku. Niin, oissa se kuulostanut aika koomiselta. Koomiselta? Niin, ja silleen, että mitä sä jauhat. Silleen, että eihän tietotapaa vaikka sitä haaveili aina musajutuista tälleen, mutta vaikeasta oli ehkä sit kaikesta näistä haaveilla loput, kun ei tiennyt mitä kaikkea se voi tuoda tullessaan. Että ehkä jotenkin kapasiteetti ei riittänyt ehkä niin vielä sinne asti. Mutta jos kuitenkin sen ajan Jere näkisi tämän kaiken, hän näkisi tulevaisuuteen, niin mikä olisi se reaktio tai ajatus siinä kohtaa? Mä veikkaan, että se olisi aika innoissaan. Niin. Mä veikkaan, että se olisi aika innoissaan. Koska nyt musta tuntuu, että mä oon nyt siinä vaiheessa, että mä yritän palaa vähän takas niihin aikoihin, kun niitä ei ollut, jotta mä osaan arvostaa kaikkia näitä juttuja ja olla kiitollinen tästä. Mä veikkaan, että siellä sillä kaverilla olisi se kiitollisuus ja se. Ja sitten kun tässä on menty aika lujaa, niin se on välillä unohtunut. Niin musta tuntuu, että nyt mä haluan vähän niin kuin päästä sinne 3 vuoden taakse Jereen. Miten hän olisi arvostanut tätä kaikkea. Jep, niinpä. No isoista jutuista puheen ollen. Sulla on edessä myös sun uran isoin keikka. Joo. Niin voitko kertoa siitä? Joo, Veikkaus Areenalla. Mennään toukokuussa keikkailemaan ja isoin oma keikka, mikä on ihan sairaan makea. Tulee kansainvälisiä vieraita varmasti, suomalaisia vieraita ja muutenkin uskon, että tapahtumana tulee tosi makea, että me koetaan kehitellä sinne kaikkea semmoista spessua ja semmoista mun ja meidän näköistä maailmaa ja matkaa. Otetaan kaikki messiä ympäri maailmaa. Meillähän on semmoinen hauska yhteinen historia sun kanssa, että me ollaan oltu tosi oudossa tämmöisessä, sanotaan leirikoulussa yhdessä Liverpoolissa. Kyllä. Mä maalaan sulle tämmöisen mielikuvan meidän Liverpool-matkasta. Okei. Finaalipäivän aamu. Sä oot maskissa. Sitten mä tuun sinne kuvaamaan sellaisia viimeisen päivän fiiliksiä. Ja sit mä oon herännyt migreeniin. Ja sit mulla tulee semmoinen paniikki, että onko tää nyt tavan migreeni vai onko jotain niinku silleen kamalaa tapahtumassa. Ja sit mä muistan, että mä tuun sinne kuvaamaan niitä juttuja ja sit mä vaan rupeen itkeä silleen, että mulla on nyt tosi outo migreeni. Ja sit me kaikki ollaan 3 ihan hepulissa siellä hotellihuoneessa. Mä muistan kyllä tän, joo. Niin mä mietin sitä, että siinä jotenkin kulminoituu se, että olihan muuta aikamoinen rupelma. Joo, ja ehkä siinä vaiheessa musta tuntuu, että kaikille vähän purkaantuu semmoinen, koska se oli finaalipäivä, aamu, ja kaikki alkoi vähän niin kuin silleen hahmottua, että okei, tää on vikapäivä, nyt tää H-hetki lähestyy ja kaikki. Niin musta tuntui, että siinä purkautui semmoista tietynlaista energiaa, koska joo, mä muistan, se oli tosi levoton, mutta siinä oli jotain myös sellaista taikaa. Onko sulle jotain semmoisia outoja juttuja, mitkä on jäänyt sieltä mieleen, mikä ei tavallaan tarvitse liittyä mitenkään silleen, että olemme täällä Euroviisuissa, vaan olemme täällä retkellä? No mulla oli ainakin se, mä olin katsoa sitä Liverpoolin jalkapallopeliä. Niin. Se oli hauska ja se oli oikeastaan sellainen ehkä käänteen tekevä juttu siinä matkalla se, että mähän silleen suhkot paljon puristin mailaa ja silleen, että otin sen tosi tosissaan. Niin sen oikeastaan jälkeen mä vähän rentouduin. No mutta toihan on hyvä. Et se on mulla jäänyt silleen vahvasti mieleen ja sit bussimatka pois sieltä. Se on kyllä niinku... Se on maailman väsynein bussimatka. Se on maailman ollut. väsynein bussimatka, tai oli, mutta sit taas jollain tapaa niin mä halusin kokea sen uudestaan. Joo, finaalipäivä ja yö ja siitä se oli matkaa. Kyllä pitkä yö, se oli tosi pitkä yö. Niin hauskaa, se oli. Sitten kun mä mietin sellaisia asioita, että mitkä meitä yhdistää, paitsi esimerkiksi tämä tämmöinen retki, niin me tykätään rummuista. Kyllä. Niin mä oon käynyt pienenä rumputunneilla
Mitä sä oot tehnyt rumpujen kanssa? Onko vertailla tämmönen, että kumpi on parempi? Ei. Mä itse asiassa kävin kans rumputunneilla ja soittelin pitkään kyllä. Joo. Mut sit se mulla jotenkin niinku lopahti. Mä en niinku tiedä missä niinku silleen johtuu. Veikö joku toinen harrastus mennessä vai mitä. Mut se snadisti sit niinku jäi. Et mulla oli kaikki omat rummutkin himas ja kaikkea ja tuli niillä tunneilla käytyä. Ja kyllä mulla haaveissa oli joskus joku bändi, missä mä soittaisin rumpuja. Jep. Mä muistan, että mulla se jäi, kun mä en jaksanut tehdä niitä kotiläksyjä. Pitäisikö meidän perustaa tämmönen rumpuduo? Siinä ei ole mitään aika muuta kuin kova. siis rummut. Siinä on ehkä jotain. Joo, mietitään tätä. Joo. Tuossa voisi olla jotain hittiä. Joo. Sulla on aina tosi hienot kynnet. Niin mä kelasin, että otetaanko tämmönen pikku activity, että lakataan toistemme kynnet. Passa. Nythän nämä on vähän heikossa kunnossa, sen takia mä oon täällä sun meikkistudiossa. Joo. Lakkaa sä mun eka. Okei. No mulla on värivaihtoehtoja. Onko sulla toiveet vai saanko freestylaa ja tykkääksä sä, että sulla on kaikenlaista? Mun puolesta sä voit freestylaa. Nyt nää tarvii päivitystä. Joo. Hei samalla mä haluaisin tietää, että no niin kato heti menee tonne sun kynsiin. Niin. No mutta mähän sanoin jo. Sotku Petteri olen. Niin haluaisin sen tietää, että mitkä on ollut sulle semmosia isoja fanituksen kohteita, sanotaan 10-vuotiaana suunnilleen. 10-vuotiaana suunnilleen, ei silloin ollaanko me oltu monenen luokalla? Varmaan toki jos mä oon jäänyt luokalle, niin se on eri juttu. Vitosluokalla. Ollaanko? Okei, se on niinku siihen. Siihen aikaan tyyli oli vielä SmackDown oli yksi. Yes. Eli tämmönen showpaini. Onko sä leikkinyt SmackDownia jonkin Voi kuule, siis että osa mun lapsuudesta niin pelkästään siihen leikkimiseen ja sitten mä rakentelin yksin, niin kun mulla oli niin kuin Legoista tehty niitä areenoita. Ja entä mitä musajuttuja sulla on ollut silleen pienenä, mitkä on kolahtanut? No Bonfunkki, totta kai isosti. Gorillazzi, Linkin Parkki, Oli Lordi, PMMP oli kova. Eminem, totta kai. Jep. Se oli. Jep. Ja Rammstein tuli sit silleen, jossa, se tuli jo niinku nuorena, muistan, mä olin mun serkkujen luon ja me katsottiin jotain niiden keikkavideo YouTubesta, sit siellä vähän verilees ja kaikkea. Ja sit tiedät silleen, mä olin varmaan tokalla tai jotain ja mä katsoin sitä silleen wow. Se oli aika raakaa. Sitten mä innostuin siitä. Se on vähän sun peukaloita tänne päin. Joskus mä olin kova Pokemon-korttikeräilijä. Joo. Niin onko sulla ollut kunnon joku kokoelma? On, ja mulla on vieläkin. On vieläkin? On, mulla on 4 Charizardia, semmoista kiiltokorttia. Oi ku hyvä. Joo. Mä pyöritin koulussa silloin semmoista, se oli vähän outo juttu, mutta se ei ollut niinku lahko, mutta... se ei ollut lahko, mutta... mä tein, oli semmoinen, nousin semmoiselle korokkeelle koulussa ja sit siihen kerääntyi joku 100-200 ihmistä mun ympärille ja sit välitunnilla mä heittelin niinku jotain kiiltokortteja yleisöön ja sitten ne ihmiset tappeli niistä korteista ja sit se kiellettiin, sit siihen koulu puuttui siihen. Sanoisin, että sus on ollut ehkä tuommoista niinku kuitenkin esiintyjä vikaa sitten. Joo, mä veikkaan, että se on ollut siellä se. Mä en haluaisi sanoa niinku narsisti, mutta sellainen. Mutta semmoista, että se tiettyy niinku, koska kyllähän lavalla olokin on tiettyä valtaa. Tietyllä tapaa silleen, että... Sulla on ainakin semmoinen jalusta tai alusta niin, tai miksi. Silleen, että nyt te kuuntelette mua, niin ehkä se on ollut jo silloin ala-asteella. Niin. Ehkä mä korvasin jotain mun pianuutta sit sillä asialla. En mä tiedä. Pelattiin paljon pihasählyä. Tosi paljon silleen, että meillä oli niinku porukka. Se oli mikä siinä oli kivaa? En mä tiedä. Varmaan se, että sai olla kavereiden kanssa ja kaikki ne pelit. Ja mä oon aina tykännyt olla niinku porukoissa. Näkyy ehkä myös tänä päivänäkin, vaikka silleen, että vedetään kiertuetta tai jotain, niin saa supermakeet olla sillä isommalla porukalla. Toki välissä on vähän raskasta, että haluaa se omaa. Mutta sus on niinku selkeästi semmoista tiimipelaajaa joo, joukkue. Tehdäänkö vaihdos? Joo, aika siisti. Onko tää niinku Suomi? Hopea Suomi. Vaikka. Siis ehkä mä perun sen huomisen kynsihuoltoajan ja rokkaat noita. Joo. No niin, laitapas kynnet. Minä laitan. Aivan vapaat kädet sitten. Vapaat kädet. Ihan mikä niinku on mukavaa. Joo. Olet tunnetusti vantaalainen. Ihan kappaleenkin nyt vantaalaisen
päässyt tekemään ja julkaisemaan, niin 15 sekunnissa luettelen niin monta hyvää asiaa Vantaasta, kun keksit. Aika alkaa nyt. Muraali, Old Story, jäähalli, Rusan Shelli, Alatikkurilan Mäkki, Korso, Koivukylä, Ruskea Santa, Ehkä aika, jos osaan laskea. Joo. Tikkurilan Prisma. Onhan siellä. Lentokenttä. Mikä Vantaassa on parasta? Vantaalaisuudessa. Musta tuntuu, että vantaalaisuudessa on paras tietotapaa se, että Vantaa on niin Vantaa. Mä rakastan niitä ihmisiä jotenkin. Siinä on semmoista tiettyä aitoutta ja ehkä helpommin otetaan juttuihin mukaan. Tiedätkö silleen, että siinä on vähän semmoista Pohjola-hommaa. En mä tiedä. Vantaa silleen, sä voit olla mitä vaan. Niin. Mä oon kerännyt vähän semmosia hassuja erikoisia otsikoita talteen. Voi. Niin jos mä sanon sulle, mitä niissä lukee, niin sä voit kertoa, että mihin sä kuvittelet sen liittyvän. Kääriän uusavuttomuus paljastui. Tää oli nyt se, missä näin. Kääriän uusavottomuus. Eli mun pitää niinku miettiä, mihin tää liittyy. Niin, että mitä sulla itsellä tulee. Sä voit kertoa, että niinku, samaistuuko sä jotenkin tähän tai... Kyllä mä jotenkin samaistun. Mä oon kyllä ollut snadina tai silloin kun mä olin pieni, mä olin tosi kova värkkää. Mä niinku rakensin kaikkea. Mä olin tosi kova niinku tekemään. Jep. Ja silleen, että koulut, mitkä kävi ja muu, niin ne kaikki liittyy kaikkeen niinku kädellä tekemiseen. Mut sit en mä tiedä, jollain tapaa ehkä sit se uusavuttomuus on varsinkin tästä niinku 3 vuoden sisään näkynyt. Vaikka silleen, että mä tuun kotiin ja sitten mä otan housut pois, niin sit ne jää pystyy siihen ne housut. Aina. Niin. Se on Hannu ja Kerttu style jää silleen jäljet. Tiedätkö silleen, ja sit niitä läjiä on vaan silleen niinku pum. Jep, ja sit mä etin, että missä kaikki mä voisin tehdä sen niinku tyylikkäästi ja laittaa ne kaappiin ja pitää semmoisen niinku tietyn siisteyden. Tai sit ehkä tämmönen myös, että mulla pitäisi tauluja laittaa seinille. Niin sit mä, tiedätkö silleen, kyllä mä pystyisin itse sen tekemään. Mut sit mä soitan, tiedätkö, mun luottonaapurille silleen, että tuuppas kattoo minkälaisia juttuja mun tarvii tähän tauluun ja tällaisia juttuja. Mutta toihan on ihanaa, että on joku luottonaapuri. No se on totta. Ja se on semmoinen tauluekspertti muutenkin. Hääriä, rosvosi, kääriän Emma pystit. Joo, se niin sanotusti otti ne itselle. Niin. Vieläkin kaipailen niitä, mutta kaipa mä joskus saan ne. Mutta se on kiva, että hääreekin joskus voi pitää pokaalia käsissä. Oi vitsi, muuta tuli hyvä viilto tässä. Niin, toi oli ihan ammattilaisen elkein. Eikö se ollut? Hääriä voisi saada myös jonkun performanssitaiteilijapalkinnon mun mielestä. Mä oon kyllä samaa mieltä. Se on tosi taitava ukko. Huomioi, että tää alkaa näin. Kääriä pesi Bojanin alusvaatteita. Haisee ihan ... Joo, pitää paikkaansa. Bojanilta oli jäänyt sen jotkut esiintymiskamat mun luokse. Siellä oli semmoinen valkoinen Bojanin tyylinen paita ja jotain. Ja sit mä, tiedät, se oli sieltä kassista, ne dunkkas oikeesti silleen. Mä mietin, että miten niin, tiedät sä, söpö poika voi haista niin pahalle. Mut näin oli, mut jollain tapaa tosi hyvälle samaan aikaan. Niin mä pistin sit pesuun ne vaatteet. Mä en edes ole varma, että miten ne päätyi mun luo. Niin. Koska siellä oli keikka ollut. Suomessa kait. Ja sitten yhtäkkiä se kassi on mun luo. Vitsi, se on muuten ollut ihana nähdä, että miten oikeesti sä löysit viisuista tommosia tyyppejä. Niin on. Se on kyllä parasta. Bojanin. Mä en olisi ikin uskonut, että viisut antaa mulle niinku mitään muuta kuin vähän niinku ehkä niinku siihen musiikkiuralle vähän niinku avaimia. Mut silleen, että mä sain siitä niinku jotain tärkeämpää rehellisesti. Alessandraa, Jep. Bojan, koko Joker Autti, Lord of the Lost. Sieltä tuli paljon Viron edustajaa ja siis se oli kyllä ihan mahtava juttu. Niinku oikeesti puhutaan niinku oikeesti tärkeistä, niinku niistä on tullut perhe. Niin, ja sitten kun vielä miettii millaisessa jotenkin semmoisessa megapyörityksessä se tapahtuu, että ehkä se just sen voi olla siis sen takia hyvä paikka, missä ystävyydet syntyy, mutta luulisin, että se voi olla myös haastava. Niin, oot ihan oikees. Toisaalta meidänkin se ystävyys lähti silleen, että ilmeiden kautta, ja kun en mä puhunut englantia, niin sit tiedätkö silleen hauskaa, että miten ystävyys voi edes lähteä tuolla tavalla. Tiedätkö, että meille yhteistä kieltä. Mä muistan, kun Bojan oli
koko bändi oli käymässä meidän luona ja mä sitten ajoin autolla sinne mun porukoiden luo ja sitten mä heitin eka, että okei, että this is my neighborberg. Piti sanoa niinku neighborberg. Sitten se oli vaan, mutta se ymmärsi. Niin. Tää on läppä, että Bojan on oppinut jo niinku ymmärtää mun englantia silleen, että se on niinku, se tajuu mitä mä haen takaa. Tavallaan ihan sama mitä sä sanot. Just näin. Joo. Onko nämä muuten valmiiksi nämä kynnet? Mitä tykkäät? No tykkään. Näissä on ihana, koska näissä on tämmönen niinku selvä logiikka. Joo, mä ajattelin, että sit, jos Niin sä mä teet niinku tykkään näin, niin sit tätä. siinä on semmoista tiettyä. Niin. Jep. Ja sit voi näyttää. Niin. Okei, nyt säädetään nää tästä vähän sivuun. Hei, mulla on yksi vielä otsikko, mistä robotti. Ei se ei ollut se otsikko, mä vaan näin tän ja sit mä olin silleen, nyt tulee flashback. Siellä on oikeasti robotti. On. Tää on siis mun piirtämä robotti. Mä piirsin tän silloin Jonnan päivänä. Joo. Silloin maalattiin. Niin. Ja sit Johannes otti jotenkin kuvan siitä ja me puhuttiin, että me ottais robottitatuoinnit. Niin sit se jotenkin oli tehnyt siitä semmosen tatuoinnin. Te ootte ottanut niinku tiimitatuoinnin. Joo, minä, Johannes, Viivi ja Lauri. Hei, ihanaa. Joo. Voi vitsi. Joo, se oli semmonen leirin vitsi. Mä oletan, että tää mun viimeinen otsikko, minkä mulla on sille liittyy ehkä myös tähän leiriin. Okei. BM ja kääriä, välirikko. Hoi! Sydäntä sattuu vieläkin. Ei meillä enää ole välirikkoa. No hyvä. Jos mä voin lyhyesti kertoa. Voit. Niin me tehtiin lupaus yhdessä. Että sit kun me mennään yhdessä. Eiks näin? Ja mä olin ihan sitä mieltä, että näin tehdään. Mut sit avautui jutut ja oma ura ja jutut nyt sopi tähän näin. Ja mä menin ja mun ohin kertoa Behmille. Ja Johannes meni sit kysymään Behmiltä, että tuut sä vetää autiomaa Kääriän versio. Tai siis Kääriän biisi autiomaa. Ja se on silleen, what? Et se oli se tapa, missä sai tietää se. Sitten mä yritin soittaa sieltä, että se paniikista. Sitten se ei vastannut. Mutta sitten se selvisi, että se ei vastannut siksi, koska sitä pelottiin, että se sit kertoo vahingossa sen, että se on mukana siinä. Niin sitten meillä oli semmoinen hiljaiselo sen takia. Niinpä. Ja sitten me nähtiin siellä leirillä ja saatiin sovittua ja sitten nähtiin vielä Kuumaan keikalla. Ja sitten meillä oli henkevät keskustelut. Näin. Niin nyt me ollaan taas varmasti hyvissä väleissä. Jos sun pitäisi nyt valita, menisitkö mieluummin kodinkoneen myyjäksi vai Euroviisuihin uudestaan? Euroviisuihin uudestaan. Ai joo. Miksi? Miksi? Vaikka sekin oli raffikokemus ja kaikkea näin, mutta se antoi tosi paljon ja loppuviimein, niin olihan se aika pirun nättiä. Olihan se ihan sairas matka. No jep. Silleen, et ehkä sitten jos seuraava kerran menisi, niin tietäisi ehkä paremmin, miten tehdään tietyt asiat. Ja sä osaat jo varautua siihen. Et ehkä siksi se oli myös itselle niin silleen raju, mitä tapahtui, koska se niinku pum räjähti. Tiedät, se vähän niinku kasvoille kaikki ja sitten kaikki halusi palasen siitä. Niin siksi se ehkä oli myös sellainen niinku kokemuksen silleen aika niinku, otti musta vähän niinku kaiken irti tietyllä tapaa. Mutta jos tälle seuraava kerran joskus lähtisi, ei ole nyt suunnitelmissa, mutta jos menisi joskus, niin ehkä tietäisi sitten, että mitä voidaan tehdä toisin. Vähän niin kuin Loreen. Mä juttelin silloin Loreenin kanssa Madridissa näin sitä pre-parteissa, niin sit se kertoi siitä, että miksi se tuli uudestaan sinne. Toki oliko hänen selitys valetta tai mitä tahansa, mutta näin se selitti mulle, että hän oli silloin niin nuori, kun se oli sillä euforialla, että hän halusi tulla tämän kokeen vielä niin kuin aikuisiällä ja vähän niin kuin nauttimassa eri tavalla siitä. Niin, aivan. Ja en mä sitä silloin ymmärtänyt, kun se selitti mulle mutta nyt mä ymmärrän ehkä, mistä se puhuu. Silleen, että sekin ollut varmaan aika myllys siinä. Miten sä näkisit, että koko Euroviisumylläkkä muutti sua ihmisenä? No se ehkä ainakin silleen hetkellisesti muutti. Ehkä sellaista snadia ihmisvihaa ehkä. Tiedätkö sellaista niinku, ei löydä paikkaa, missä olla rauhassa ja vähän niinku, kukaan ei vaan ymmärrä mua ja kaikki vaan haluaa osaa musta ja jokainen on vähän niin kuin se viimeinen, joka anna vielä yksi tämä juttu ja anna vielä tämä, niin kun niitä on tuhansia, tiedät sä, niin sitä on ihmisen oikeasti vaikea hiffaa, miltä se tuntuu.
Mutta sitten taas, jos tullaan tähän päivään, niin nyt mä osaan jopa nauttia noista hetkistä. Ja sitten kun se tapahtui silloin, niin jotenkin silleen, tavallaan sellaisella silleen 0–100 asenteella. Just näin, ja kun siinä oli 1000 muutakin asiaa. Tiedätkö, kun siinä tapahtui niin paljon, niin sen takia sit sieltä alkoi niin kuin tiedät sä silleen vähän niin kuin pois työntää asioita. Koska kaikki tuntuu, että se painaa tonne rintaa ja kaikki tulee nyt niin kuin päälle. Jep. Et mä veikkaan, että se on ihan sama kuka siinä olisi ollut, niin veikkaan, että moni kokisi se aika silleen samalla lailla. Että eka sä odotat sitä jotain, tiedätkö, haavetta tai pääset keikkailemaan tai mitä tahansa ja yhtäkkiä se kääntyykin vähän sua snadisti silleen vastaan sua. Mut sit musta tuntuu niinku just, että mitä mä oon nyt opetellut, niin mä oon opetellut kyllä nyt nauttii. Ja ole kiitollinen, tiedät sä, että mulla on niitä superfaneja, mulla on faneja Suomesta, mulla on faneja ulkomailta ja kun se ei ole itsestään selvää, kun jossain vaiheessa mä muistan, musta tuli vähän semmoinen myös, että mä olin vähän silleen, että totta kai nämä on mun keikalla, kaikki tulee mun keikalle, tiedätkö? Mutta se ei enää ole itsestään selvää ja se onkin parasta just nyt. Tai tiedätkö silleen, että jos kaikki vaan tapahtuu näin, tiedätkö? Että vähän niin kaikki mihin sä kosket vaan niin muuttuu kullaksi, niin onko se sitten lopulta niin kivaa niin kuin loppupeleissä, kun välillä käy niitä jotain pieniä aaltoja ja tämmöisiä. Tuntuuko, että sä oot pystynyt silleen nauttimaan niistä niin kuin, tavallaan parhaista hetkistä? Nyt? Joo, mutta en mä silloin. Huumori tai semmoinen pilkäs silmäkulmassa on aina kulkenut mukana Kääriän musiikissa, eikö? Kyllä. Se pystyy välillä kätkeä sisäänsä myöskin aika silleen rankkoja aiheita, vaikeita aiheita. Koet sä, että huumori on sulle jonkinlainen selviytymiskeino? Kyllä se on. Se on täysin oikeassa. Se on, mä muistan vaikka silloin, mulla oli ne isot vatsaoperaatiohommat, leikkaukset ja muut, niin mä en ikinä ehkä käsitellyt niitä asioita silleen ns. Oikein. Tai tiedätkö siis silleen, miten ehkä olisi pitänyt tehdä. Vaan mä rupesin heti heittämään vitsiä. Mä ruvettiin aina heittää kaikkea vitsiä, että nyt mun paksusuoli on jäänyt Taimaahan. Ja tiedätkö kaikkea, semmoista, että se heitettiin tosi huumorin kautta. Silleen mun kaverit naureskeli, mutta ei ollut pahan, tiedätkö, vaan sit mä otin vastaan sen kaiken pienen semmoisen kettuilun myös, tiedätkö. Se on semmoinen vaan iso asia, mitä mulle tapahtui, niin siitä mä pääsin sen avulla pois. Ja toki veihän se aikaa, mutta jotenkin mä uskon, että kun ihminen nauraa ja näin, niin sä saat hyvää, tiedätkö, hyvää energiaa soluille ja meiningille. Miksi se tuntuu jotenkin hyvältä tavalta rankkojakin aiheita sit silleen tavallaan pukea huumorin vaatteisiin niin sanotusti? Niin, hyvä kysymys. Voiko se myös osittain ehkä olla joku pelko? Tai että joku pelko ehkä avata suu sit silleen eri tavalla. Tai tiedätkö silleen, että pelko kohtaa ehkä se asia, niin kuin se asia oikeasti on. Ja sitten sitä vähän niin kuin juostaan karkuun sen huumorin voimalla. Niin. Ja sitten tehdään niin kuin huumoria. En mä tiedä. Nämä on vaan tämmöisiä mun ajatuksia, että miksi vaikka mä käyttäydyn niin. Tiedät sä, että niin kuin monesti asiat käännetään niin kuin läskiksi. Tiedät sä, heitään se ihan niin kuin plörinäksi se homma. Toki sehän on varmaan vaan yksi tyylimuoto käsitellä asioita. Silleen, että jos miettii vaikka biisejä, silleen esim. Kotkot, niin alkoholistista kertova biisi. No miksi on kätketty sit vähän tommoseen hassun hauskaa? No jollain tapaa se on koko meidän tiimin tapa työskennellä myös. Ja me halutaan niin kun tehdä asioita mun kulmalla, Kääriä kulmalla ja silleen, että ei tehdä niin suoranaisesti asioita, vaan siellä on semmosia piiloviestejä. Mä tykkään semmosista piiloviesteistä periaatteessa. Että siellä on niinku kaksoismerkityksiä, niin sit se pistetään myös se ihminen ehkä ajattelee ja se voi itse luoda ajatuksen siitä biisistä. Ja ehkä se on myös silleen, ehkä jollain tapaa myös helppo tapa saada ihmiset kuuntelee. En mä tiedä silleen, että et tuu niin vakavissaan nyt siihen, vaan sä ootkin vähän hassumpi ja sit sen kaiken hymyilevän kasvojen takana voikin tulla deep story. Jep, kyllä. Silleen, että sä oot silleen vedetty ihmiset sisään. Just näin. Kun sä kertoisit silleen tosi vakavana aika. Sä ehkä juoksisit, voisit juosta karkuun. Koetko sä, että sulla on ylipäänsä ollut silleen, niin jotenkin hyviä semmosia selviytymismekanismeja niin kuin kaiken hulinan keskellä? No kaverit. Totta kai silleen, että kaverit ja myös koko, tiedät sä, tiimi, joka on tässä messissä, niin uskon, että se on aika niin kuin iso osa ollut tätä niin kuin omaa silleen
selviytymistä. Tai silleen, että et ne on niinku jeesannut myös tosi paljon, että kyllä siinä niinku apua saa ja niinku on ihmisiä, jotka välittää, koska sehän on niinku tärkeää, että sulla on tunne, että oikeasti joku välittää. Jep. Sitten sulla on niinku syy olla täällä pallolla ja syy tehdä juttuja. Mutta jos sulla ei ole oloa, tiedätkö, että kuka välittää tai tälleen, niin sit voi olla, että asiat olisi toisin. Mutta silleen, että kun on ihmisiä ja silleen, että tiedätkö, täällä on siistiä haluan olla täällä, tiedätkö, niin pitkään kuin pystyy, kun mulla on näin ihanat ihmiset ympärillä. Silleen, että, ja sen muistaa aina, tiedätkö, kun on vaikea aika tai joku. Silleen, on väliin vaikka silleen, itse tekisi mieli lopettaa tai tekisi mieli hävitä jonnekin taikkuihin tai jotain, mutta sitten sä samalla tajuut, että ei, kun mulla on oikeasti niin hyvä jengi täällä. Ootko valmis viimeiseen kysymykseen? Oon. Okei. Moni ihailee sitä, että miten aidosti sä oot oma itsesi ja uskallat olla oma itsesi erilaisissa tilanteissa. Niin mistä siihen löytyy rohkeus? Sulle ja myös ehkä muille ihmisille. Mä veikkaan, että se tulee kaikille ihmisille ehkä eri kautta. Se kaikki, mitä vaikka on tapahtunut entisessä elämässä, niin sit se muovaa ja kasvattaa meitä ja vie johonkin suuntaan. Että sä et ehkä enää, niinku, sua enää kiinnosta silleen, välttämättä, mitä muut silleen ajattelee susta. Tai sä et enää pelkkää kokeilla jotain uutta, koska sä oot koenut jo elämässä ehkä pettymyksiä, vastoinkäymisiä, jopa lähellä kuoleman rajaa. Et mä niinku koitan aina muistaa sen, että hei, mä saan olla elossa täällä, mä saan tehdä näitä mun kivoja juttuja. Mitäpä tässä tarvii pelätä, tiedät sä? Syteen tai saveen, tiedät sä? Et loppuviimeen millään mitään merkitystä silleen, että jos sä kokeilet Euroviisuja tai jotain ja sä et pääse finaaliin tai mihinkään, niin loppuviimeen, mitä sillä on väliä? Me yleensä mietitään liikaa, että mitä jos mä epäonnistun versus, että mitä jos mä onnistun. Se on ehkä sellainen mun mielestä ihmisillä ajattelutapa, mikä pitäisi muuttaa. Et mieti enemmän sitä, että mitä jos mä onnistun. Äläkä mieti heti sitä silleen, mitä jos tääkin menee pieleen ja mitä jos tässäkin tulee sydänsuruja ja mitä tässäkin, tiedätkö näin. No et sä sit saa mitään, jos sä et koe niitä. Te sanoit just täydellisen lopetuksen meidän keskusteluun. Okei. Hei, kiitos tuhannesti. Tehdään vielä kynsiesittelyt. Joo. Otetaanko tänne kamera aika? Joo. Hei, ihanaa. Tää oli hyvä. Tää oli kiva. Tää oli kiva. Ja hienot kynnet kaupan päälle. Siis on muuten viimeisen päälle. Siis nää on oikeesti mä oon paksu, nää on oikeesti makeet.